Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pari. Tällä kertaa syksy on vaihtunut alkutalveen ja me ollaan Kuusamossa. Niin kuin näkyy, niin täällä alkaa olemaan alkutalvi parhaimmillaan. Etelä-Suomessa vielä käydään veneellä kalassa, mutta täällä pääsee pikkuhiljaa pilkille. Meillä on tänään tavoitteena ahvenet ja siiat. Katsotaan, jos saadaan jompikumpi näistä kaloista siimaan päähän, jos tosi mahtavaa. Mutta ennen kuin me lähdetään jäille, me käydään poikkeamassa Kuusamon tärpissä. Haetaan sieltä vähän pilkkivälineitä ja syöttejä. Ja sitten, aina kun lähdetään ensi jäille, niin siellä pitää olla erityistä varovaisuutta. Eli naskalit mukaan, kelluntahaalari tai pelastuspuku, jos sellainen löytyy. Ja sitten ihan kun mennään aloitetaan rannasta, niin aloitetaan heti kairaamalla siihen reikä. Ja vähän koputellaan ja katsotaan, että minkä verran sitä jäätä on. Sitä olisi hyvä olla semmonen vähintään 5 senttiä. Mut 10 senttiä alkaa olemaan sitten jo tosi kestävä. Et siinä voi liikkua ihan turvallisesti. Ja sitten välillä kun siellä liikutaan, niin tehdään koekairauksia ja katsotaan, että sitä jäätä on sitten varsin riittävästi, että se kestää. Mutta naskalit ja varovaisuutta, niin niitä pitää olla aina mukana, kun tuolla liikutaan. Nyt lähdetään katsomaan Kuusamon tärppiä. Tänään meillä on ainakin keli todella mainio. 15 asteen kirpsakka pakkanen ja muuten tämmönen tosi poutainen sää. Erittäin hieno keli tänään pilkkiä. Tämä Kuusamon tärppi sijaitsee samassa talossa, missä on K-City Market ja tuossa on pihassa myös tommonen selli. Katsotaas vähän, mitä kaikkea täältä löytyy. Tää on ainakin aika iso liike. Siinä on heti vähän vaatteita ja verhokalastusta. Täältä löytyy meiltäkin, jos tarvitte small fishia. Sitten löytyy vähän pilkkiinkin päätä. Katsotaan, jos saadaan vielä myös noi perhomorrit tänne. Tuotetta löytyy mun perhopuolta siimaa ja koukkuja. Sitten tästä löytyy näköjään vähän ahkioita ja kairoja sun muita. Paljon on pilkkivapaakin, erilaisia jos tarvitsee. Vaatetusta löytyy hemmetistä kenkää. Tää on iso liike. Jos olette Kuusamoa päin tulossa, niin täällä kannattaa poiketa. Nyt lähdetään katsoa, että löytyykö meillä noin toukat täältä. Sieltähän se jääkaappi löytyy. Toukat, matapurkit, surviaiset. Punaisia, sit siellä on näköjään valkoisiakin. Mä luotan näihin punaisiin, näillä mennään. Mulla on tosiaan ihan tän tyylinen setuppi, kun me lähdetään nyt kävelemään ton jäälle. Tommonen Moranova, 6-tuumasena tai vähän yli. Sitten on perus pilkkireppua, missä mulla on tollain reimarinen luotain sit tossa. Nähdään hyvin sit tota kaikuluotain kuvaa, kun mä pilkin. Ja sitten vavat on kaikki siinä tossa luotaimen alla tai takana, niin siitä on helppoin napsasta sit onkin, jos haluaa vaihtaa nopeasti pilkkiä tai morriin tai johonkin eri väriseen tasuriin tai jikiin, siis jikipilkkiin, niin siitä on helppo sit lähteä. Mut nyt lähdetään käppäilemään tonne jäälle ja kohti pelipaikkoja. No niin, nyt alkaa järvi näkymä. Tää on tosiaan semmonen järvi, että mä yritin syksyllä. Olisin halunnut tulla tänne veneen kanssa, mutta me ei sit päästy tänne, kun ei saatu mistään venettä. Venettä tänne. Jäätäkin on aika paljon, niin kuin näkyy. Siinä on varmaan lähemmäs 10 senttiä. Saadaan ajaa. Rauhassa liikkuu, mutta silti aina naskalit mukana, kun ollaan ensi jäillä tai muutenkin jäillä, niin ne on hyvä olla. Koska välillä saattaa olla jotain virta- tai sunttikohtia, missä on vähemmän jäätä, niin jos joutuu vedenvaraan, niin näitte avulla sieltä sit pääsee pois. Nyt aletaan pilkkiä. Mulla on nyt semmonen taktiikka tänään, että aloitetaan tällaisilla vehkeillä. Mä otan tähän yhden tämmösen meidän 5 senttiä small fishi, missä on tommonen uittava jikipilkkipää. Eli tällä saadaan toi jiki käyttäytymään samalla tavalla kuin tasapainopilkki. Imitoi tuolla veden alla pientä vahingoittunutta pikkukalaa, kun se säntäilee.
joka puolelle ton pilkkipään avulla. Ja muutenkin tää on tosi slimmi ja kapea runkone, niin se imitoi semmoista pikkukalaa hyvin. Ja sitten toiseen onkeen laitetaan tällainen meidän uusi perhomorri. Mä aloitan nyt kultasella perhomorrilla. Tää on 4 millinen. Tää sopii hyvin esimerkiksi siijalle. Mä pistän siihen sit vielä pari tommos toukkaa tonne koukun perään. Tossa on toi häkilä, että se ei välttämättä sitä toukkaa sinne edes tarvis, koska toi häkilä ajaa vähän samaa asiaa kuin siellä perho olisi vedessä. Eli nyt kun me meidän morria sitten värisytetään ja nypytetään tuolla vedessä, niin toi karva tossa morrissa elää ihan niin kuin perho. Se antaa sille sitten vähän lisähahmoa sinne veden alle ja elävöittää sitä morria. Mutta tää morri jää nyt vielä tähän. Aloitetaan sillä, että otetaan toi small fish. Small fish siitä, ei muuta kuin vete. Kato, sieltä tuli heti kala kattomaan. Jos tää kala ei tähän tärppää, niin me tehdään niin, että me vaihdetaan tosta toi morri. Katsotaan, oi se otti kiisiä. Kävi tärppäämässä. Mikähän mahtoi olla? Ei mikään iso ollut, mutta kala kuitenkin. Oi sieltä. Kato. Se on affena. Se on affena, peli auki. Sieltä se otti, ei kauan mennyt. Ekasta reiästä tuli. Tää on sen verran pieni vielä. Heitetään se takaisin. Se oli semmonen joku 100-150 rammanen. Siihen ei tarvinnut vielä edes upottaa tai heittää morria tilalle, että se nappasi heti tuohon small fishiin. Se oli nälkäinen kaveri. Nyt vaan odotellaan, että saadaanko niitä tuohon ruutuun lisää, vai oliko se yksinäinen hiihtäjä. Jos oli, niin sen jälkeen me lähdetään sitten vähän seuraavaksi tuohon suuntaan. Tuolta lähtee niin kuin se joki. Mä menen siihen jokisuulle. Mä en, ei ole tosiaan tietoa, että mitä siinä virtaa tai virtaako lainkaan, että onko toi koko jokikin jäässä vai miten, mutta se saadaan selville, kun mennään katsomaan. Ja sieltä sitten lähdetään vähän tonne kohti syvempää vettä katsomaan sitä myös. Harmiko täällä on vaan nämä päivät niin lyhkäisiä. Ei kerke ihan hirveästi, mutta tehdään parhaamme. Jäät sen kun vahvistuu, mitä enemmän tän jokisuun tulla, että se on kyllä vähän ihme. Se taitaa tarkoittaa sitä, että tässä ei virtaa oikein yhtään ja se ei ole välttämättä sit hyvä meidän kalasaani kannalta, mutta tutkitaan. Laitetaan ne vähän kameraa vielä päällä, kun siihen tuli tässä matalas kuitenkin joku tuohon alle. Ei se mikään jättiläinen. Vaikea sanoa, kun on näin matalasta. Morrilla se selviäisi. Tarviiko mun sen verran noustosta? Nopea vaihto. Noin vain. Sitten nypytetään. Oi, sieltä. Ai, se oli ahven. Mut morri. Tai jos on tilanteita, että ne ei ota ja tälleen, niin sit kannattaa pitää tommoista morriisia kyllä pakissa mukana. Vaikka mäkin yleensä, tai siis toivon aina, että isoja kaloja löytyisi, mutta ei mua haittaa, että vaikka mä onkin noita pieniäkin. Se on mun mielestä ihan yhtä hienoa. Ainoa vaan, että noista kaikista pienimmistä, niin niitä ei jaksa ottaa aina ruuaksi. Siitä ne isommat on parempi. Sitten lähdetään, tehdään tähän matalaan vähän vielä reikää ja sitten mennään syvempään. Tää oli huti tää matalan pääty, joten mä en tähän nyt enää tuhlaa sen enempää aikaa. Sitten otetaan meidän seuraava suunnitelma käyttöön ja se on suoraan tuolla. Kyllä se joku käy. Joku sitä vähän käy niinku kattelemassa jopa.
Kato, kato. Nousee, nousee. No, no. Ui, ui, kävi nappaa, mutta ihan kuin olisi nostanut. Olisiko, en tiedä. Totta. Eikö se ole ahven? Ahven. Sekin oli sen verran pieni vielä. Ei lähde meidän pakkiin. Siinä on nyt jotain tommoista ihan olematonta meininkiä välillä, niin tehdään ihan tommonen pieni tutkimusreissu. Se meidän tutkimusreissu kulkee niin, että otetaan tosta tämä meidän morri. Kultainen 4 milli morri. Aletaan vähän nypyttämään. Pientä nypy. Toi! Kävi antas tärpi. Lähdetään tuot alhaalta nostamaan. Vähän nypytetään tärisistä. Ui, ui, nyt totti. Nyt totti. Viimeisen päällä. Joo, mies kertoo kavereille sit, mitä pääsi kattamaan. Ei oo. Nyt on affenel koko. No, mennäs takaisin. Ihan pakko vielä vähän fiilistää tätä maisemaa. Ei tästä hienompaa keliä voi ollakaan. Pohjoinen kyllä tarjoaa parasta heti alkutalvesta. Kattokaa sitä näkymää tuolla. Ihan mahtava. Tein ensimmäisen reiän tämmöseen ihan matalaa. Tuli tämmöseen patin päälle niin sanotusti ja tiputin jikin, niin sama tie löi. Löi ahvenkin. Katotaan löytyisikö niitä lisää tosta. Jaha, ja nyt meillä näkyy vähän kaloja tossa alla, niin seuraavaksi mä voisin näyttää teille vähän morritustaktiikkaa, että nypytetään ja nostetaan. Katsotaan, saadaanko kalaa. Siellä on nyt taas small fishin perässä paljon tommosia pikkukaloja, mitkä käy vähän härnäämässä. Niin, katsotaas taas. Perhomorri sinne ja otetaan sintit ylös. Taas alkaa nypytys. Oi, hitto, se oli heti. Otas tosta vähän kärkeä vähän taaksepäin.
Oi, ja sieltä se on. Kyllä vain, kyllä vain. Et jos haluu kalavarmuutta omaa pilkkimiseen, niin tommosia perhomorreja vaan koossa 4-5 milliä vaikka, niin se on ihan hyvä. Eka uittaa vähän pilkkijikiä sieltä tasapainoa. Saadaan houkuteltu kaloja paikan päälle ja sitten noukkii ne ylös vaan tämmöisellä pienellä morrilla. Vaikka nyt nämä meidän kalat nyt näyttää olevan aika hemmetin pieniä, niin tää sama taktiikka kyllä toimii niin isomman kalan kanssa. Et ei se aina se tota se iso kalakaan, ei tommoseen tasapainoa tai jikiä esimerkiksi ota, niin sitten on hyvä heittää tämmönen morri sinne. Ja sillä ainakin saadaan hyvin testattua, että mitä kalaa meillä tuolla paikan päällä nyt sit on. Mä luulen, että tääkin, tää testireikä rupes olemaan tässä nyt, kun en mäkään nyt ihan koko päivä näitä vittuta nyppiä. Aikaa rajallinen meilläkin, kun aurinko laskee. No, se saa pitää touka. No. Edes nyt takaisin. Alkaa olemaan semmonen homma, että aurinko rupeaa pikkuhiljaa laskemaan ja ei me saatu ainuttakaan kalaa täältä syvästä. Eli, en tiedä. Kaikki kalat, mitä nyt oli, niin oli tuolla matalassa. Tällä kertaa tää syvä oli tyhjä. Ehkä jos olisi ollut enempi aikaa, niin olisi voinut jotain löytää, mutta tänään ei löydetty. Se on moro.